Käenkaali, eli metsäkäenkaali, tai ketunleipä, tai joskus myös revonrieska, on monivuotinen, 5-10 senttimetriä korkea hentoruoho, joka kasvaa Suomessa yleisinä Etelä- ja Keski-Suomen lehdoissa sekä lehtomaisissa metsissä harvinaistuen Rovaniemen ja Kuusamon korkeudelle asti, jota pohjoisempana sitä ei kasva. Käenkaalin kukkavana ja lehdet nousevat suoraan maavarresta. Lehdet ovat ohuet, kolmisormiset ja vaaleanvihreät. Ne kasvavat ruusukkeina ja talvehtivat. Touko-kesäkuussa hieman lehtien yläpuolelle yksittäin vanojen päähän avautuvat kaksineuvoiset kukat. Kukat ovat kooltaan 8-12 mm, terälehdiltään valkoisia ja lilasuonisia, toisinaan punertavan sävyisiä. Terälehtiä on yhteensä 5 kappaletta ja niiden tyvessä on keltainen täplä. Heteitä on 10 ja emejä on 5. Käenkaalin hedelmä on äkillisesti avautuva kota. Se sinkoaa siemenet jopa pari metrin päähän. Etämmällekin käenkaali pääsee usein leviämään, sillä pinnaltaan tahmeat siemenet tarttuvat helposti ohikulkeviin eläimiin. Käenkaali kasvaa tuoreissa ja kosteissa lehdoissa, lehtomaisissa metsissä, jalopuumetsissä, varjoisissa kuusikoissa sekä ravinteisissa korvissa. Käenkaalia voi syödä, mutta sitä ei suuremmissa määrin suositella. Se on happaman makuinen ja sisältää oksaalihappoa. Sen vaikutusta voi kuitenkin neutraloida maidolla, jos sitä syö enemmän. C-vitamiinipitoisuutensa ansiosta sitä on käytetty aiemmin kansanlääkinnässä keripukin hoitoon.